terve taas kaikille. Me siis ollaan täällä. Ja tässä on vaan semmonen ilmoitusvideo, että jos tätä peliä Minecraftia haluttaisiin pelata vähän enemmänkin. Koska tämä on ihan hyvä peli. Ja minä kyllä voin pelata tätä siis peliä. Mulla on ihan sama. Tää on ihan hyvä peli. Koska... Ja minä olen sitten tämä ylempi ruutu. Hyvä. Kiitos, hyvä. kiitos. Kiitos omenat. Ihanat omenat. Kiitos. Joo, ja siis tästä ei tuu hirveän pitkää videota. Ja meillä on siis aika hyvät kamat, kato. No. Hei. Mun bovi ei varmaan tee suhun mitään. Joo, ei tee. Ender Dragon. Sitten tää vähän glitchaa tää Ender Dragon. Mut me voidaan aloittaa ihan kunnon Let's Play tässä. Mutta laittakaa vaikka kommentteihin, että jos haluatte, että pelaan tätä, niin mulle se on ihan ok, että pelattais tätä. Joten voidaan. siis se on 50-50 teillä. Te saatte päättää. Voi pelata. Siis minä voin pelata tätä, koska minä tykkään tästä pelistä. Hyvä. Ja Ender Dragon saatiin nyt tässä videossa. Onpa vähän mahdollista. Kiitos Teemu. Tilatkaa myös Teemu Ihanen. Hän on niin mahtava tyyppi. Tilatkaa hänet. Ja Expaata. Hirviä. Katsokaa mikä määrä tätä Expaa tulee. Sitä tulee. Hieno. Mutta kuitenkin me voidaan vähän esitellä tässä meidän paikkaa. No niin. No periaatteessa, hei hyppää tonne portaaliin. Okei, hyvä. Ja paina ympyrää. Siis ympyrää. Eli siis me ollaan päästy aika pitkälle tässä. Meillä on full teamut ja kaikki semmoset. Eli siis me voidaan aloittaa me voidaan aloittaa ihan uusi Let's Play, siis minä voin ainakin. Ja Teemu Ihanen, hänkin voi, koska hänelläkin on tämä peli. Ja nyt siis, tässä on meillä tämmönen pieni talo. Sitten täällä on vähän kaikenlaista. Sitten meillä on tuolla tommoista. Mutta moi. Voidaan. Täällä on ruokapaikka. Ja siis, Minun leipomoni on siellä, jonka rakensin silloin. Siis minä yritin laittaa tää endoportaali. Sitten meillä on Nether täällä ja tuolla meidän Mineit. Mutta minä voin vaikka laittaa tämän pelin voi ostaa siis tuolta voi ostaa levylle tai PlayStation Storesta. Se maksaa noin 20 €. Kannattaa ostaa, tämä on hyvä peli, mutta Mutta Tietsikalla ei ole ihan hyvä kuin Tietsikalla. Ei ole ihan yhtä hyvä. Tietsikalle tämä on ihan tosi hyvä. Minulla on tämä Tietsikalle siis. Mutta pidemmittä puheitta minä voisin tähän lopettaa nytten. Mutta muistakaa siis kommentoida siitä, että jos haluatte tätä peliä lisää. Mutta minä olin Koillinen ja me näemme joskus. Moikka!